Se on Härniutossa ja Karaimo. Jolla oli hakkut hiukka hakkuin naha. Joka. Hiukset. Näinhän. Kyllä. No!
Viekää roskiin ne, mitä löytyy. Ei, mutta ei raketin osia. Me rakennetaan niitä raketeita. Tää on ihana lämmintä. Niin on hirveen kuva. Just keep dancing every chance you get. The band keeps a playing, they ain't stopping yet. Don't it make you feel good? Don't it make you feel good? To dance and sing with your girl by your side, instead of sitting home by the
Joo, vai. Okei, sä syöt. Oh,